Noin, joo. Eli tosiaan hyvää päivää munkin puolesta. Nimi on Pasi Valkama ja toimin Sykessä erikoistutkijana. Meillä on Sykessä kaksi tasohuonotutkimusta tehty aika paljon ja on tälläkin hetkellä muutamia hankkeita käynnissä, jossa kaksi tasohuomien toimintaa tutkitaan ja pyritään edistämään tätä periaatetta. Itse toimin myös Palumavesi-hankkeen projektipäällikkönä, jossa nyt viime vuoden tai oikeastaan syksystä 2020 eteenpäin ja aina vuoteen 2024 asti, niin tutkitaan kaksi tasouomia. Esitys keskittyy nyt oikeastaan ihan tämmöisiin perusasioihin, jotka liittyy kaksitasouomien perustamiseen ja hoitoon, rakentamiseen, kustannuksiin ja tämmöisiin asioihin. Me ollaan hankkeessa tuotettu tämmöinen aika iso ohjeistuspaketti, joka on saatavilla siellä hankkeen sivuilla. Ja tämä ohjepaketti sisältää perustietoa kaksitasouomista suunnitteluun, mitoitukseen, rakentamiseen ja hoitoon liittyen. Sen lisäksi on julkaistu tuommoinen tulvatasainen laskuri, joka on tämmöinen aika yksinkertainen Excel-pohjainen laskuri, jolla voi varsin helposti kuka tahansa käydä simuloimassa sitä, että miten vaikka tämmöinen oman uoman, peruskuljetusuoman muuttaminen kaksitasouomaksi, miten se vaikuttaa esimerkiksi veden korkeuteen ja mahdollisesti alueen tulvimiseen. Mutta ensin hiukan taustaa siitä toimintaympäristöstä ja ikään kuin eri tason tarkastelun näkökulmasta, eli kun puhutaan paikalliskuivatuksesta, peruskuivatuksesta ja valuma-aluetasosta, ja peltoviljelyn harjoittamisesta Suomen olosuhteissa, niin on syytä tiedostaa muutamia lähtökohtia. Eli tietysti Suomessa, tai eteläisessä Suomessa tai Etelä-Suomesta vaikka tuonne Rovaniemen korkeudelle asti sademäärät vaihtelee jostain 650 ja siellä Rovaniemen korkeudella noin 500-550 millipaikkeilla. Sademäärä ei sinänsä ole ehkä viljelyn kannalta haasteellinen, mutta se sateen jakauma, miten sademäärät jakaantuu vuoden sisällä, niin se tuottaa haasteita ja johtanut siihen, että liikoja vesiä tulee johtaa peltoalueelta pois, jotta peltoviljely yleensäkään olisi mahdollista. Eli tuommoinen 650 milliä vuodessa sademäärä, niin se tarkoittaa noin 6,5 miljoonaa litraa jokaiselle peltohehtaarille, jokaiselle maa-alueen hehtaarille. Ja tietysti tämmöinen paikallistason kuivatus peltolohkotasolla salaojitettu tai salaojituksena toteutettu tai sarkaojituksena, niin edelleen vaikuttaa sitten edelleen peruskuivatustason ja aina valuma-aluetason tasolle asti. Eli oikeastaan mitä nopeammin vesi johdetaan pois sieltä pellolta, niin sitä nopeammin se on sitten saavuttaa sitten alapuolisia valuma-alueita. Ja on olemassa tämmöisiä ympäristön kannalta kestäviä tapoja toteuttaa peruskuivatus. Ja juurikin nämä kaksi tasouomat, mistä tänään puhutaan. Ja minkä takia sitä tarvitaan, niin tämmöisiä monihyötyisiä menetelmiä, niin tulevaisuudessa, jos rankkasateet ja sademäärät lisääntyy ja toisaalta sitten tämmöinen kuivuusjaksokin saattaa pidentyä, niin tarvitaan sitten näitä tämmöisiä ympäristöystävällisiä monihyötyisiä menetelmiä.
Ja pienet virtavedet on varsin uhanalaisia Suomessa. Tässä on tämmöisestä Purohelmi-hankkeesta, jossa mallinnettiin kaikki Suomen tämmöiset pienet virtavedet ja niiden tämmöinen ekologinen muuttuneisuus. Ja erityisesti Savimaiden virtavedet, mutta myös sitten noin turvemaiden virtavedet Pohjois-Pohjanmaan alueella on huonossa kunnossa ja ne elinympäristöt on hyvin uhanalaisia. Muutamia ympäristöystävällisen maankoivatuksen perusasioita, eli tuossa on tuommoinen aika paljon käytetty kuvasarja, missä on lähtötilanne on tuommoinen suoraksi kaivettu uoma ja monokulttuuri viljely, viljellään pitkälti samaa kasvia yksipuolisesti samalla peltolohkoilla vuodesta toiseen. Taas sitten muutos kohti monimuotoisempaa viljelyä ja maatalousympäristöä, niin mahdollistaa sitten myös tuommoisen uomien luonnonmukaisemman mutkittelun. Ja tämä lisää sitä maatalousympäristön monimuotoisuutta kaikin puolin. Ja tarkoituksena olisi saada semmoisia monipuolisia poikkileikkauksia, syvyyden ja leveyden vaihtelua ja tämmöisiä tulvatasanteita tosiaan niin kuin luonnontilainen uoma löytää tiensä siellä valuma-alueella ja sinne syntyy tämmöinen niin kuin tasapainotilanne, että on tulvatasainen alueita, mihin kiintoainetta välillä kasautuu ja sitten taas eroosio kuluttaa uomaa. Syntyy tämmöistä luonnonmukaista mutkittelua. Mutta myös semmoinen uomamateriaalin monipuolistaminen. Esimerkiksi tämmöinen karkeamman maan ja vaikka kutusoraikoksi soveltuvan materiaalin lisääminen sinne uomaan, niin mahdollistaa myös sitten esimerkiksi kalaston nousemisen ja jopa lisääntymisen siellä uomastossa. Kun puhutaan kaksitasoluomista, niin tämä on ehkä se yleisin kuva, tämmöinen poikkileikkauskuva, mitä on esitetty. Eli verrattuna tuohon perinteiseen suorakaiteen muotoiseen tai tämmöiseen trapezoidin muotoiseen kaivuuseen, niin kaksitasoluoma tarkoittaa siis sitä, että tehdään uoman joko toiselle puolelle tai molemmille puolille tämmöinen tulvatasanne, jolla siis jäljitellään semmoista luonnontilaista uomaa, uomasysteemiä. Ja on ihan keskeistä, että tuonne tulvatasanteelle saadaan mahdollisimman nopeasti sitten kasvillisuus kehittymään, koska sillä kasvillisuudella on merkitystä sen veden puhdistuskyvyn kannalta. Eli tuossa kaksitasouomassa toi alivesiuoma, eli toi perusuoma, niin siellä virtausnopeus säilyy sen verran hyvänä läpi vuoden, että sinne ei välttämättä ala kasaantumaan sedimenttiä samalla tavalla kuin tuommoiseen perinteisesti kaivettuun uomaan. Sedimentti kasaantuu sitten tuonne tulvatasanteelle. Ja sillä kasvillisuudella saadaan tämmöistä geokemiallisesti aktiivista pinta-alaa, semmoista reaktiopinta-alaa, joka pidättää kiintoainetta ja ravinteitakin sinne tulvatasanteelle. Ja saadaan tietysti tuolla poikkileikkauksella saadaan lisää pinta-alaa ja tilavuutta vedelle varastoitua. Eli jos aikaisemmin on ollut tulvimisongelmia pelloilla, peltoalueilla, niin kaksitasouoma ratkaisulla pystytään vähentämään sitä tulvimishaittaa. Ja tosiaan voidaan liittää edelleen laajempiin elinympäristökunnostuksiin näitä. Eli se vesisyvyys ja virtausnopeus pysyy kautta vuoden kohtalaisena siellä alivesiuomassa. Ja eroosion ja kasautumisen hallinta on se tapahtuu niin kuin luonnonmukaisin ehdoin.
tämmöinen kaksitasuuoma tarvitsee vähemmän ylläpitoa tai harvemmin semmoista massiivista isompaa kaivinkoneita vaativaa ylläpitoa, ja se on pitkäikäisempi tuommoiseen perinteiseen perkaukseen verrattuna. Näitä voidaan tosiaan yhdistää sitten laajemmin monimuotoisiin elinympäristökunnostuksiin, esimerkiksi kosteikkorakenteisiin, pohjakynnyksiin ja erilaisiin kalataloudellisiin kunnostuksiin. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin vedenlaatu paranee, katsotaan sitä vähän tuo myöhemmin. Ja mahdollista on myös, jos mitoitus antaa myöden, se on ihan kohdekohtaista, että miten ne pystytään suunnittelemaan nämä kaksitasoumat, niin jos salaojavedet pystytään purkamaan sinne tulvatasanteelle, niin silloin se tulvatasanteen kasvillisuus puhdistaa myös salaojavalunta. No minne näitä kaksitasoumia sitten voidaan niin kuin sijoittaa tai suunnitella ja rakentaa, niin se sopii hyvin monenlaisiin ympäristöihin. Eli Suomessakin on maaperältään hyvin erilaisille maille näitä tehty. Ehkä enemmän tehty savimaille, mutta on myös tuolla pohjoisempana Pohjois-Pohjanmaan tämmöisillä hieta- ja hiekkamailla. Ja varsin tasaisillekin alueille. Tietysti tuommoiset tasaiset alueet saattaa hyvin usein olla niitä tulvaherkkiä alueita, jonne sitten tarvitaan sitä veden varastointitilavuutta. Jos uoma on palautunut luonnontilaisen kaltaiseksi tai siellä on jotain uhanalaisia tai rauhoitettuja lajeja, niin silloin kannattaa yhdistää tai toteuttaa tämmöisenä luonnonmukaisena ratkaisuna toi peruskunnostus. Kannattaa huomioida myös se alapuolinen vesistö, eli jos voidaan luoda tämmöisiä niin kuin arvokkaita elinympäristöjatkumoita sinne maatalousmaisemankin keskelle, niin se on aina tietysti hyödyllistä. Semmoisilla alueilla, missä kiintoainetta herkästi kasautuu tai tosiaan on tulvaherkkiä uomaosuuksia, niin sinne kaksitasouomat soveltuu. Ja tietysti jos sitä vedenlaatu hyötyä ajattelee, niin mitä suurempa kiintoaine ja raivinen pitoisuudet, niin sitä suurempia tämmöisiä pidätysprosentteja saadaan sitten näillä kaksitasouomilla. No, kaivuumassat on tietysti merkittävä tekijä vaikuttaa kaivukustannuksiin, mutta myös täytyy miettiä, että mihin ne kaivuumassat saa sitten levitettyä, pystyykö ne hyödyntämään esimerkiksi lähialueen pellon tasaamiseen tai jonnekin muualle. Mutta ei ole tarkoituksenmukaistakaan se, että kaikki uomasto lähdettäisiin tekemään kaksitasouomalla, vaan tietysti aina lähtökohta on se, että on joku kuivatukseen liittyvä haaste tai ongelma, että peruskuivatusuoma pitäisi parantaa, pitäisi tehdä joku tämmöinen peruskunnostus, niin jos semmoinen 10-20%:kin uomapituudesta voidaan toteuttaa kaksitasouoma ratkaisuna, niin sillä jo saadaan mitattavissa ja todennettavissa olevia hyötyjä. No sitten on tänään toinen esitys erikseen noista happamista sulfaattimaista, mutta tosiaan jos kaivuu syvyyttä pystytään säätelemään, eikä tarvitse mennä ihan niin syvälle sinne riskikerroksiin, niin tätä voidaan myös kaksitasouomilla välttää. No sitten edelleen alumavesihankkeessa ollaan hiukan pyritty selvittämään ja tutkimaan sitä, mihin näitä tai minkälaista aineistoa, tämmöistä niin kuin kartta-aineistoa ja paikkatietoaineistoa tarvittaisiin esimerkiksi näiden kaksitasouomien kohdentamiseen. Ja ollaan tehty tämmöistä peltojen kuivatustilan arviointia laserkeilausaineiston perusteella. Ja tuossa on nyt esimerkki Loviisanjoen pilottivaluma-alueelta. Ollaan luotu tämmöinen liikennevalokartta, jossa mitä punaisempaa väri tuolla peltoalueella on, niin sitä huonompi on kuivavara sillä peltoalueella. Ja tietysti tämän voidaan sitten, tuossa on Ortamalan Mikon kuvia samalta alueelta, huomataan, että siellä on tosiaan hiukan ongelmia sen peltojen kuivumisen kanssa ja kuivavara
ei ole ihan riittävä. Mutta tämmöisiä tosiaan ollaan tehty, ja tätä tämmöistä aineistoa voidaan sitten hyödyntää tämmöistä niin kuin tavallaan yleispiirteisen. No, puhutaan yleispiirteisistä aineistosta, yleispiirteistä kuivavarasta, mutta voidaan hiukan suunnitella, että missä mahdollisesti tämmöisiä ongelmakohtia on, missä kannattaisi sitten tehdä jonkunlaisia peruskunnostustoimenpiteitä ja mahdollisesti vaikka niitä kaksi tasuvoimia kohdentaa. No, sitten on toinen tapa, voidaan tunnistaa tämmöisiä tulvaherkkiä peltoalueita, eli tehdään tämmöistä pintavaluntamallinnusta, mihin sadevesi kerääntyy, mitkä on semmoisia tulvaherkkiä alueita. Ja nämäkin on sitten taas semmoisia, toki viljelijällä nyt yleensä on tiedossa aina nämä paikalliset nämä ongelmalohkot ja tulvaherkät alueet, mutta sitten kun tehdään vähän tämmöistä laajempaa koko valumalla tason kartoitusta, niin voidaan todentaa tämmöisiä ongelma-alueita, esimerkiksi tämän tulvaherkät pellot aineiston avulla. Sitten on myös selvitetty hiukan, miten tätä laserkeilasta voisi sitten hyödyntää siellä uomassa olevan mahdollisesti virtausvastusta lisäävän kasvillisuuden tunnistamisessa. Ja siinäkin voidaan tätä laserkeilasta hyödyntää. Eli sieltä voidaan havaita tämmöisiä ongelmakohtia, missä sitä kasvillisuuden poistoa ehkä on syytä jatkossa tehdä. Eli kasvillisuus, joka tukkii uomastoa. No, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että kaksi tasovuomia voidaan tosiaan toteuttaa yksipuolisina tai kaksipuolisena. Tuossa on valokuva Sipon Ritobekkeniltä. Siellä on kaksi tasovuoma kaivettu vuonna 2010 ja tuossa on sitten muutama vuosi siitä. Tässä on nyt ainoastaan tuolle vasemmalle puolelle toteutettu se kaksi tasovuoma. Ja sinne on alkanut jo kasvillisuutta aika hyvin kertymään. Mutta niin kuin sanoin, niin lähtökohta täytyy aina olla se, että on joku kuivatukseen liittyvä haaste, kuivatussyvyys on liian pieni tai se peruskuivatusuoma tarvitsee jonkunlaista perkaustoimenpidettä, niin silloin sitten tietysti suunnittelija suunnittelee kokonaisuutena sen tietyn kuivatusalueen ja sitten esittää muun muassa näitä kaksitasovuomaratkaisuja, jos ne on sinne mitoituksen puolesta mahdollista tehdä. Mutta voidaan tosiaan tavallaan, no, Suomessa pääasiassa tehdään niin kuin kaivamalla noi tulvatasanteet molemminpuolisesti tai toiselle puolelle, mutta on jopa semmoisia ratkaisuja jossain ulkomailla, että missä ollaan kavennettu sitä alivesiuomaa ja ikään kuin rakennettu täyttämällä sitä tulvatasannetta. Mutta jos katsotaan tuota kuvasarjaa tuossa alhaalla kohdassa A, huomataan, että siellä on kuivatusongelmaa tuossa uomassa. Uoma on lähtenyt mutkittelemaan ja toi HV, se näkyy nyt ehkä vähän huonosti, mutta on toi ylin viiva tuossa, tarkoittaa tulvaveden korkeutta, eli tulvatilanteessa vesi nousee pellolle. No, sitten on tehty tämmöinen perinteinen suoraksi kaivettu uoma ratkaisu, joka hyvin pian tuommoisessa virtausnopeus saattaa olla hyvinkin voimakas ja alkaa tapahtumaan uomaeroosiota ja sedimentoitumista, ja riippuu mitä siellä peltoalueella on tehty, jos siellä on eroosio-ongelmaa, niin kiintoainetta kulkeutuu sinne uomaan. Ja hyvin pian ollaan taas siinä tilanteessa, että tulvavesi nousee jälleen sinne pelloille, eli tuossa kohdassa C. No, mutta tässä tilanteessa voidaan sitten tehdä tämmöinen kaksitasovuomaratkaisu, eli kaivetaankin toiselle puolelle tuommoinen tulvatasanne, jolloin hallitaan taas sitä tulvaveden pintaa, vedenpinnan korkeuksia ja pidetään se vesi myös tulvatilanteessa siellä uomassa. Ja tällöin sillä uomalla on tilaa sitten siellä tulvatasanteiden keskellä taas löytää se oma luontainen reittinsä
mutta kuitenkin niin, että se vedenjohtokyky siellä säilyy, erityisesti tulvatilanteessa. No, nämä tulisi mitoittaa ja suunnitella sillä tavalla nämä kaksitasoluomat, että se tulvatasanne olisi suurin piirtein keskivirtaaman korkeudella niin, että vesi nousee riittävän usein sinne tulvatasanteelle puhdistumaan. Eli noin 2-4 kuukautta vuodesta olisi semmoinen optimaalinen. Ja tietysti se mitoitus tehdään oikein, säästetään, ei tehdä mitään varmuuden vuoksi liian suuria kaivuita, vaan mitoitus tehdään optimaalisesti, niin silloin vältytään turhilta kustannuksilta ja tietysti erityisesti ne kaivumassat on ne, mitkä kaivumassojen määrä, mitkä säätelee niitä kustannuksia, niin hallitaan myös sitä kautta kustannusten muodostumista. Ja sitten oikeastaan, no, aina kun lähdetään kaivamaan, tehdään se sitten perinteisesti tai tulvatasanteita rakennetaan, niin aina kaivuaikana syntyy jonkunlaista veden samennusta ja kiintoainehuuhtoumia. Ja se tulee tietysti huomioida siinä rakentamisen aikana. Ja niin kuin puhuin tällaista salaojavesien purkautumisesta, että jos ne voidaan johtaa siihen tulvatasanteelle, niin se olisi hyvä. Sitten on tämmöisiä eräänlaisia hevosenkenkäkosteikoita, joita on, no esimerkiksi Ruotsissa on rakennettu semmoisia, joihin johdetaan erikseen noin salaojavedet sitten puhdistumaan. No, käytännössä kun näitä kaksi tasohuomia on rakennettu, niin sitten on huomattu tämmöisiä asioita, että se tavallaan, vaikka se alkuperäinen alivesihuoma jätettäisiin koskematta, eli tehdään vaan se tulvatasanne, niin sieltä jossain vaiheessa lähtee sitten liikkeelle aiemmin sinne uomaan kasaantunutta kiintoainetta. Ja tämä on erityisesti siinä alkuvaiheessa ja rakentamisen aikana ja sen jälkeen. Sitten voidaan tietysti miettiä, on toteutettu ja sillä tavalla, että on rakennettu laskeutusaltaita tai jätetty tämmöisiä kaivukatkoja tai jopa kosteikkoja rakennettu sinne alapuolelle, jotka sitten vastaanottaa sitä ensimmäisten aikojen kuormaa. No tosiaan noista salaojavesistä ja niiden johtamista oikeastaan jo puhuttiinkin, mutta tämäkin on mitoitustekninen seikka, että jos pystytään johtamaan salaojavedet sinne tasanteelle, niin se on hyvä. Yksipuolinen tai kaksipuolinen ratkaisu, yksipuolisella ratkaisulla aina ekologinen häiriö on pienempi, mutta tietysti tämäkin täytyy sitten aina tapauskohtaisesti miettiä ja ratkaista. Kasvillisuuden hoidosta tulee kohta hiukan lisää. No, tässä on yksi esimerkki siitä. Tämä ei liity nyt kaksitasohuomiin millään tavalla. Tämä liittyy perinteiseen perkaukseen, miten kaivuutyöt samentaa hyvin voimakkaasti vettä virtavesissä. Tämä on itse asiassa Lepsämänjoelta tuolta Nurmijärveltä. Miten semmoinen uoman perkaus näkyy tuommoisena hyvin korkeina, voimakkaina samennuspiikkeinä. Ja meillä oli tämmöistä automaattimittausta siellä uomassa käynnissä. Pystyttiin laskemaan, että kaivuutöiden vaikutus vuotuisesta kiintoainekuormasta oli noin 10%. Et myös ne kaivuutöiden aikaiset huuhtoumat kannattaa tosiaan huomioida. No, sitten mulla on yksi tämmöinen tapausesimerkki Tyrnävältä Leppiojalta Pohjois-Pohjanmaalta, missä on vuonna 2012 rakennettu noin kilometrin mittainen kaksitasouomajakso. Ja tämä on tulvaherkkää aluetta. Täällä oli tarvetta tehdä jonkunlainen peruskunnostus ja suunnitteleva firma sitten lähti
ehdottamaan ja suunnittelemaan tämmöistä luonnonmukaista ratkaisua. Täällä on hyvin erosioherkkää maaperää ja ollaan niin kuin happamien sulfaattimaiden alueella vielä. Että on tämmöistä hyvin haastavaa aluetta. Mutta tosiaan tehtiin tulvatasanteet, tuossa on nyt sitten noin 10 vuotta, 9 vuotta rakentamisen jälkeen tilanne, miltä se näyttää. Ja tänne on, sen lisäksi on rakennettu pohjakynnyksiä, mutta rakennetaan tänä vuonna muutama pohjakynnys lisää. Eli tuolla on oikeastaan sitten, tämä on niin erosioherkkää toi maa, niin siellä on vesi lähtenyt syömään tietyistä kohdista sitten sitä uomaa liiankin syvälle ja virtausnopeus on vähän liian kova, niin pyritään vähän hillitsemään sitä virtausnopeutta pohjakynnyksiin. Täällä on myös valuma-alueen latvalla niin palautettu järvi, joka on aikanaan kuivatettu voimakkaan ojitustoiminnan myötä metsäalueella. Tuommoisten järvien merkitys vesien pidättämisessä on hyvin, hyvin, hyvin suuri. No joo, tuossa on kuva, nähdään miten vesi on syönyt hiukan liiankin syvälle jo uomaa, eli se ei niin kuin nouse riittävän usein enää tuolle tulvatasanteelle, ainoastaan ihan huippuvirtaama huipputulvatilanteessa, niin tehdään sellaista pientä hienosäätöä tuolla tällä alueella. No sitten tietysti kaksitasohommien kustannukset varmasti kiinnostaa, eli tässä on nyt Esitän kohta tämmöisiä ensimmäisiä alustavia laskelmia, mitä ollaan valumavesihankkeessa tehty. Ja tietysti kustannukset on muuttunut ja elää hyvin voimakkaasti tässä ihan viime aikojen aikana. Että nämä on ehkä sitten tarpeen päivittää myöhemmin, mutta tosiaan kaksi tasoa, kun se on normaali oja leveämpi, niin viljelijä menettää sitä peltopinta-alaa, jolloin se niin kuin tuotetun viljan arvo ja sitten tuet tietysti menetetään siinä. Kaivukustannukset on suurempia ja jos maamassoja joudutaan ajamaan kauas, niin kustannukset kasvaa. No varsinaisesti suunnittelukustannukset tai mitoituskustannukset ei välttämättä ole suurempia, näin olen suunnittelijoiden kanssa keskustellut, että pääasiassa ne painottuu sitten tuohon rakentamiskustannuksiin. No, lisäkustannuksia tulee myös sitten mahdollisesti siitä, jos lähdetään perustamaan kasvillisuutta erityisesti näille tulvatasanteille. Ja niin kuin mä sanoin, että se olisi hyvin tärkeää, että nuo tulvatasanteet saisi hyvin nopeasti kasvittumaan, koska eroosio on sitten, jos vesi lähtee nousemaan tuollaiselle paljalle tulvatasanteelle ja tuonne penkoille, niin vesi kyllä kuluttaa sieltä hyvin voimakkaasti maa-ainesta. Ja on tämmöisiä erilaisia nopeasti kasvavia siemenseoksia saatavilla, mitkä mahdollisimman nopeasti kasvaisi sinne tulvatasanteelle. Tietysti jossain vaiheessa se lähtee semmoinen luontainen alueen kasvillisuus sinne kehittymään. Että se on sitten pajua tai harmaa leppää ja muita jotain heinävartisia kasvillisuuksia, mitä sinne sitten kehittyy. No hoitokustannuksista puhutaan myös lisää. No tässä on sitten kerätty muutamien toteutuneiden tai toteutettujen kaksitasohuomien kustannuksia. Ja tästä nyt oikeastaan voisi niin kuin ottaa tästä taulukosta oikeastaan tuon keskimääräisen yksikkökustannuksen. Mä en tiedä, näette sitä mun hiirtä, mutta toi alirivi tuossa keskellä, eli noin 21 euroa per metri on ne yksikkökustannukset. Ja sitten jos me verrataan perinteisesti tehtyyn uomakunnostukseen, niin keskimäärin noin 3,8 kertaa, 3-4 kertaa kalliimmat ovat ne rakentamisen aikaiset kustannukset. No, tässä on sitten on niin kuin laskettu vähän monipuolisemminkin ja niitä kustannuksia ja kokonaishyötyjä. Mutta se, mikä ehkä kiinnostaa viljelijää, niin on tuo välittömät rakentamiskustannukset. No, siitä on tehty tämmöistä katetuoton menetysarviointia, mikä on oikeastaan niin kuin tilatasolla se menetys sitten viljelijälle. Jos lähdetään kaivamaan tuommoista esimerkiksi
5 metrin kaksi taso uomaa, niin keskimäärin se on noin 40 euroa per 100 metriä se niin kuin tuki ja sadon menetys. Se riippuu tietysti hyvin pitkälti siitä, mitä siellä sillä peltoalueella sitten oltaisiin viljelty. Ja keskimääräisellä katettua olla laskettuna 30 vuoden aikana 600 euroa 100 ojametriä kohti on laskettu. Ja tässä on sitten tämmöinen kuva ja vielä eri kasvilajeita ja kuinka leveä toi X-akseli kuvaista, kuinka leveä on se tulvatasanne sitten, että paljonko sitä pinta-alaa menetetään. Mutta keskimäärin siis noin 40 euroa, jos se tulvatasanne on 5 metriä leveä. Tähän ollaan ehdotettu sitten ratkaisuksi tuonne ministeriön suuntaan. Ja nyt kun tätä uutta kappia on suunniteltu ja suunnitellaan ja kuumeisesti päivitetään siellä tällä hetkellä, niin ollaan ehdotettu, että tulvatasanne voitaisiin rinnastaa ikään kuin tuommoiseen suojakaistaan tai suojavyöhykkeeseen, jolloin se edelleen laskettaisiin siihen tukikelpoiseen pinta-alaan, koska ne hyödyt tulvatasanteella on itse asiassa jopa suuremmat kuin tuollaisella tavallisella suojakaistalla tai suojavyöhykkeellä. Niin kuin sanoin, että se tulvatasanne samalla tavalla puhdistaa yläpuolisen siihen rajautuvan peltoalueen vesiä kuin suojavyöhykekin. Ja sitten toisaalta, jos ne salaojavedet voidaan johtaa sinne tulvatasanteelle, niin myös salaojavedet voidaan puhdistaa toisin kuin suojakaistan tuommoiset salaojaputket yleensä ohittaa. Mutta tärkeimpänä tietysti se, että nuo tulvatasanteet pidättää ja puhdistaa sitten koko yläpuoliselta valuma-alueelta tulevia vesiä. Mutta tämmöinen ehdotus on tosiaan tehty, että se voitaisiin huomioida siellä tukijärjestelmässä niin, että siitä ei tulisi viljelijällä menetyksiä. No sitten ehkä kiinnostaa se miten nämä tulvatasanteet niin kuin vedenlaadun kannalta tai kuormituksen kannalta toimii. Ja tässä on vertailtu oikeastaan yhden kaksi tason uomakohteen muutamien kosteikkojen ravinteiden pidätyksen tehokkuutta. Ja on arvioitu, että tämä yksi Sipoon Ritobekken, josta tuossa näytin valokuviakin aikaisemmin, niin se toimii suurin piirtein samalla tehokkuudella kuin suhteellisesti yläpuolisesta valuma-alueestaan oleva samankokoinen kosteikko. Ja siinä on tietysti paljon tämmöistä vuodenaikaisvaihtelua, että silloin kun se kasvillisuus on siellä kaksitasuomassa niin kuin rehevimmillään kesäaikana, niin silloin se toimii niin kuin parhaiten siinä vedenlaatuhyödyssä. Mutta mä laskin sellaisen karkean arvion, että toi kaksitasuoma toimii yhtä tehokkaasti kuin jos käsiteltäisiin 1/3 tuon valuma-alueen pelloista kipsillä. Kaksitasuomia voidaan tehdä myös metsäalueelle. Tässä on ihan vaan tämmöinen kuvasarja, miten näitä ei hirvittävän montaa Suomessa ole. Mä oon nähnyt kaksi kohdetta ja tämä toinen on Lopella. Tämä on valumavesihankkeessa. Siellä tehdään samanlaista tutkimusta metsätalousalueella. No sitten mennään lopuksi vielä näihin hoitoasioihin. Eli sitä kaksitasuoman tai tulvatasanteen kasvillisuutta kannattaa säännöllisin välein poistaa. Eli kun sitä kasvillisuutta alkaa sinne kasvaa vuosien aikana, niin se vaikuttaa sitten siihen vedenjohtokykyyn. Ja veden pinta saattaa nousta hyvinkin voimakkaasti, jos sitä kasvillisuutta on paljon siellä tulvatasanteella. Niin sen takia säännöllisesti, kun poistetaan sitä kasvillisuutta, niin se vedenjohtokyky säilyy. On se sitten puuvartista kasvillisuutta tai tämmöistä heinävartista, niin sitä kannattaa tosiaan sieltä poistaa. Ei ole tarkoituksenmukaista ihan kaikkea ehkä kerätä sieltä tai niittää, että sinne olisi hyvä sitten taas luonnon monimuotoisuus
hyötynäkökulmasta, niin olisi hyvä jättää ehkä 10-20% sitten niittämättä niitä uomajaksoja. Ja no semmoiset kohdat tietysti, missä vaikka missä on salaojaputken purkukohtia, niin semmoista kannattaa säännöllisesti ottaa siihen niittoon mukaan, ettei sinne pääse esimerkiksi sitten pajun juuret tukkimaan niitä uomia. Mutta se olisi tärkeää myös saada kerättyä toi kasvijäte pois sieltä, koska se kasvillisuus sisältää aika paljon ravinteita. Eli se olisi hyvin tärkeää saada kerättyä pois sieltä se kasviaine ja keksiä sille jotain jatkohyödyntämiskäyttökohdetta. Tässä on yksi kuva miten tuollaisella niittokauhalla on siellä leppiöillä tyrnävällä kasvillisuutta poistettu. Ja ensimmäiset tulokset viittaa siihen, että 15-20% parannus vedenjohtokykyyn saavutetaan tuon kasvillisuuden poistolla. Ja no, tässä oikeastaan sama, eli tuommoinen niittokauha pystyy yllättävän paksuunkin puuvartiseen vesaikkoon kyllä, että sillä pajukko ja harmaa leppä lähtee, tai tervaleppä lähtee aika hyvin sieltä tasanteelta. Ja niin kuin sanoin, ollaan vähän arvioitu sitä, että kuinka paljon tuo kasviaine sitten sisältää ravinteita, että silläkin on niin kuin merkitys, että se kerätään pois eikä jätetä sinne vesistöön sitten huuhtoutumaan seuraavan tulvan vietäväksi. Ja voidaan tätä kasviainesta sitten hyödyntää, sitä voidaan kompostonin kautta jatkojalostaa kasvualustaa, tai sitten voidaan jopa miettiä niin kuin biokaasulaitoksen syötteenä. Se asettaa tiettyjä vaatimuksia sille kasvillisuudelle, mutta on tämmöisiä niin kuin jatkohyödyntämismahdollisuuksia. Minulla taitaa aika loppua nyt, mutta tähän loppuun vielä muutamia uoman luonnonmukaista kunnostushanketta ohjaavia periaatteita, mitä suositellaan, niin tietysti niin kuin puhuin aina, että se lähtökohta tulee arvioida tarkkaan, ja jos on kuivatusongelmaa, niin ja jotain tarvitsee tehdä, niin silloin kannattaa miettiä, että voidaanko se sitten urakka tehdä tämmöisiä niin kuin tämmöisellä luonnonmukaisilla peruskuivatusratkaisulla, esimerkiksi näillä kaksitasouomilla. Ja tietysti jos siellä uomassa on jotain ympäristöarvoja tai luonnontilaisuutta, niin se kannattaa selvittää. Ja toimien kohdentaminen tietysti näihin ongelma-alueisiin, niin se on se ensimmäinen lähtökohta. Ja vedenjohtokykyä tulvimista vähennetään näillä kaksitasouomilla. Ja tärkeää saada tosiaan se luiskia sitova kasvillisuus mahdollisimman nopeasti sinne luiskiin ja tulvatasanteille. Ja sitten näitä kaivuaikaisia kiintoaineen huuhtoutumista vähentäviä rakenteita, pohjakynnyksiä, kosteikkoja tai laskeutusalueita tai kaivukatkoja kannattaa hyödyntää. Ja sitä kasvillisuuden perustamista voi edistää kylvämällä sinne jotain nopeakasvusta kasvillisuutta, nurmikasvillisuutta tai jotain tämmöistä. Ja happamista sulfaattimaista tosiaan kuullaan lisää, mutta se kaivuu syvyys näillä alueilla on ihan keskeisin juttu. Mutta tässä oma osuus taas mennä vähän reilu puoli tuntia. Kiitoksia. Kiitoksia paljon. Tosi mielenkiintoista.